No niin, ja sitten tehdään lehtikaalismoothie, jota muuten kasvaa myöskin tuossa takana. Aloitetaan sillä, että otetaan puolikas banaani. Ja sitten palotellaan tonne blenderiin. Sitten tehdään sama operaatio avokadolle, mutta käytetään se kokonaan. Noin. Seuraavaksi laitetaan tätä terveysvaikutuksiltaankin aivan huikeeta tuotetta. Eli lehtikaalta, jossa on muun muassa runsaasti C-vitamiinia. Sitä voi laittaa ihan kunnolla tänne antamaan makua ja niitä terveysvaikutuksia myöskin. Sitten hyvää makeutta laitetaan vielä tästä hunajasta. Noin, mä laitan joku ruokalusikallisen. Ja nesteeksi me käytetään mantelimaitoa. Sitä noin 3 desiä. Sitten lähdetään vaan ajamaan. Noin, mä ajoin smoothie noin minuutin verran, niin voidaan maistaa. Erittäin hyvä. Ja näin, maistava lehtikaalismoothie.